nyt kävi sitten sillä tavalla, että nämä mun vanhat speakerit, mitkä mulla on ollut tässä tietokoneella tässä pöydällä, niin ne on joskus 80-luvulta ja niissä on ollut uskomattoman hyvä ääni. Ja ne on sopinut hyvin, kun ne on tämmöiset aika pienet, mutta kuitenkin, että todella hyvä ääni. Ja nyt se meni, tämä toinen puoli meni rikki. Tämä speakeri tästä, niin se rupesi rätisemään nyt. Mun oli nyt pakko ottaa ne pois. Mä katsoin IP:stä, sais uusia, mutta ne pyytää sielläkin käytettynä näistä $100. Ja siinä paikkeilla ja kauhea postimaksu, kun nämä on tosi painavat. Ne on ollut hyvät speakerit ja nyt ne sitten meni ja lopulta toi hajosi toi toinen, vaikka mä nyt hirveän lujaa niitä ikinä ole soittanut. Mutta sitten mun täytyy pistää tuolta olohuoneesta nämä tämmöiset isommat. Ja se oli niin, että se just mahtui tohon, että kun tässä ei ole paljon tilaa, niin ne on nyt vähän turhan isot, mutta mulla ei nyt ole pienempiäkään tässä. Ja sitten kun ne saa nyt olla tuossa sen aikaa, että mä löydän jostain vähän pienemmät. Mutta sitten mä huomasin semmoisen jutun tässä, että tämä Akai, mikä mulla on ollut kanssa niin kauan kuin mulla on ollut kompyyteri, mulla on ollut tämä tietokone, tämä näin, niin tämän kautta tullut kaikki ääni tässä. Ja tämä on ollut kanssa hyvä, mutta se toimi näihin erittäin hyvin, mutta näihin isompiin tämmöisiin, niin se jotenkin nyt musta se ei ollut niin hyvä, se hyvä soundi tullut. Ja sitten kun mulla oli, tuolla oli extra, mitä mulla ei ollut käytössä ollenkaan, tämä, ei sen varmaan näyttöä pimeässä, mutta tämä Kenwoodin tämmöinen receiver, niin mä koitin, että jos tässä olisi parempi, sopisi paremmin yhteen näiden kanssa. Siinä muuten nyt kun mä näitä vaihtelin, niin mä tässä vähän puhdistin ja nyt on, ei ole ilmaa, se on kaikki loppu, eikä täytyy lähteä tuonne taalakauppaan hakemaan vähän muutama näitä paristoja, tämmöisiä pattereita. Tuossa Kenwoodissa on kaukokontrolli tai tämmöinen, mikä tää on. En mä sitä kyllä tarvi, kun tää on ihan tässä mun käden vieressä, mutta joo, semmonen. Tää sopii nyt, mä jo testasin tätä, että tää sopii paljon paremmin tähän. Tässä on paljon parempi ääni nyt noiden speakerien kanssa, kun tässä oli. Tää saa mennä sinne olohuoneeseen. Noilla mä en tiedä mitä niillä tekisi. IP:stä saisi kyllä semmoisella $35 ja plus postimaksut, mikä on sitten kanssa melkein yhtä paljon, niin saisi tämän uuden speakerin tuohon. Mä oon tykännyt noista, ne on hyvin sopinut tähän ja niissä on ollut hirveän hyvä ääni, mutta kyllähän tämäkin toimii. Joo, älkää tuosta välittäkö, mä vaan testaan näitä, mitä mä aina kattelen, näitä venäläisiä tämmöisiä musiikkilaulajia ja kaikkia, niin venäläiset on parhaita. Joo, nää muuten toimii ihan hyvin, en mä nyt voi tässä paljon soittaa, kun YouTube ei tykkää, mutta joo, en mä pidä kovin lujaa, mutta näissä on tosiaan on hyvä ääni, eikä nää mitenkään niinku liian isot ole. Joo, niin tämmönen juttu täällä on nyt sitten tällä kertaa, että rikki meni, ei voi mitään. Nyt ei ole sit noita enää. Noi oli mulla joskus autossakin 80-luvulla, ne oli niin hyvät, että joo, semmoisessa väänissä ne oli siellä takana. Ne on näin kauan kestänyt. Ne oli semmoisen radiosäkin omat, mutta ne on japanilaiset. Ja no, nyt täytyy mennä näillä. Tuo lamppu ei muuten ole tuo päällä. Se on vaan nyt, että mä näin noiden johtojen kanssa tuossa. Mutta mä lähden nyt ostamaan tuosta lisää paineilmaa ja saa puhdistaa, puhaltaa kaikki noi puhtaaksi. Ja joo, semmonen meni, että nyt täytyy sitten olla tommonen. Isot tommoset speakerit tossa, tai ne nyt niin isot on, ei ne ole sen korkeammat kuin toi kompyyteritowerikaan tossa, mutta vähän turhan isot, et ne mun mielestä. Joo, ei tässä sit mitään muuta. Otetaan, pistetään noi pois ja viedään toi tonne olohuoneeseen ja lähdetään hakemaan vähän pattereita ja ilmaa ja sitten jatketaan venäläisten katselua.